Ei maksa juuri mitään. Eihän Maijalla jäänyt ollenkaan. Niin Maijalla sen verran jäi Voinko mä mennä vielä sun kelkoon? Meinaan. Ei, kiitos luottamusta, mutta... Älä on lähöpössä. Tää oli hyvä puheenjohtaja. Oliko viime vai edellinen reissu? Vittu mä olisin voinut ajaa satana kotiin. Ei kun ajonkin. En juonut tippaakaan kaljaa. Valehtele. Puoli purkkia kaljaa ajoin. Tuolla on niinku asunto ylhäällä ja tuosta tulee raputtavan avaisuuteen tuonne Uimaltaan tai Poriammiin. Eihän täällä mitään Poriammetta. Vittua kun se komea grilli kun jaa, kohti alkoi homma. Saatana kun tästä näkee aurinko. Ei nyt meni väärin. Joo. Tehtiä. Älä tee mitään. Joo, tää on jo aika hyvä tehty. Ei mitään kun aamulla et muista mitään. Ei, naulo pysyy vaan ja siihen. Otatko sä valokuvat? Mä pidän tässä, että me ottaa valokuvat. Vai mitä sä haet? Ei kahvia. Jumala. Mulla on pannu tuolla ja on kahvia ja vettä järvestä. Ei kukaan oo pannu. Tuo on pannu.